No niin, tervetuloa Skylilta. Mitä paskaa asia? Ja täällä on Jere. Täällä on Jere PvP. Mitä vittua? Perfane, you will die. Bibi, dancepo. Bibi, dancepo. Inna mälekö, aina mälekö. Sinä puu paska. Mara, sano mun to. Kun sä et tiedä mitä se tarkoittaa. Älä auku mun äiti. Onks mä yksin tässä täällä? Tässä siellä teet, mene peel. Obi, popi, porko. Sano mun to. Oi oi, Jere vetää akku 4-7. Nyt se tulee. Ja... Vittu. No nyt tää kuvaa taas. Tuli pieniä teknisiä ongelmia verpasella. Mut joo, ehkä tämmönen ei. Video tässä. Kiitos katsot videon, stikkästä pankaa yläpöykkua. Kommentokaa, soltti lisää CSK-taa. Jeren kanssa ja tilatkaa kanava ja Jerenkin kanava. Se on mun puolesta morjens.